Terve! Jos edessäsi on strategiatyö tai sen päivittäminen, yksi aivan loistava työkalu strategian hahmottamiseen on McKinseyn 3 kasvuhorisonttia. Sen ajatus on siinä, että tämänhetkinen horisonttisi on se, missä nykyinen business pyörii. Sinun tulisi puolustaa sitä ja pitää sitä yllä niin, että talous pyörii ja saat aikaan kannattavaa liiketoimintaa. Tähän pitäisi käyttää 70% työajastasi ja yrityksesi resursseista. Lisäksi on hyvä määritellä horisontti kolmonen usean vuoden päähän. Horisontti kolmosen ajatus on olla jotain täysin uutta ja mullistavaa, jolla saat aikaan seuraavan kasvuloikan tai kasvuhypyn. Tähän olisi hyvä käyttää noin 10% työajastasi ja resursseistasi, eli pitää se aktiivisesti ja säännöllisesti mielessä, kuitenkaan unohtamatta nykyistä bisnestä. Toinen horisontti on näiden ikään kuin siirtymä ja välihorisontti. Eli kakkoshorisontin ajatus on se, että kehität nykyistä liiketoimintaa ja olet valmis saavuttamaan sen seuraavan tason. Myös kakkoshorisontti vaatii sinulta usein uutta ajattelua, uusia toimintatapoja, mutta et välttämättä rakenna täysin niin mullistavaa asiaa kuin ykköshorisontti, mihin pyrit. Tähän kakkoshorisonttiin ja siirtymähorisonttiin olisi hyvä käyttää noin 20% työajasta resursseista.